Eli terveyskuntaverkosto edistää WHO:n asettamia tavoitteita, ja terveyskuntaverkoston kaikki tavoitteet tulee näille kunnille, näille alueille, maakunnille suoraan sieltä. Verkoston piiriin kuuluu yli 1 miljoona suomalaista. Siihen kuuluu 17 kuntaa, 4 seutukuntaa tai kuntayhtymää ja 1 maakunta. Sitten voitte arvata, että mikä se on se maakunta, joka siihen kuuluu. Nämä tavoitteet tulee joka vuosi, joka toinen vuosi WHO:n Euroopan Healthy Cities-verkoston tavoitteista. Ja me kuulutaan Suomen verkostoon, jossa sitten on National Healthy Cities-verkosto. Ja me toteutamme WHO-tavoitteita. Teemme siitä arvioinnit joka vuosi ja kerromme myös sitten muille alueille ja muille toimijoille, että mitkä on meidän tavoitteet ja meidän täytyy ne toteuttaa. Muuten emme pysy verkoston jäsenenä. 2-3 vuotta sitten saimme terveyskuntaverkoston sertifikaatin Suomeen ja sitten kaikki maat eivät saaneet. Esimerkkinä Sveitsi ei saanut tätä sertifikaattia, vaan osa sai, joka toteuttaa näitä tavoitteita ja raportoi niitä asiallisesti. Sitten yksi kysymys. Me striimataan tämä. Meillä on etäyhteydessä olevia terveyskuntaverkoston jäseniä. Ja jos joku haluaa, että ei ole tuolla videolla tai kun käytätte puheenvuoroa, niin ette halua näkyä siinä, niin pyydän, että nostatte käden ja siirrytte niin kauas, että ei näy tuossa videossa. Että tiedoksi kaikille, että tämä tosiaan menee etänä tuonne striimattuna. Mutta nyt jos joku on sellainen, niin ei käytä puheenvuoroa tai vaihtaa paikkaa. No sitten nämä tavoitteet, mitä meillä on, niin teillä on kaikille tuttu. Hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen, mitä se on? Se on poikkihallinnollista työtä, ei suinkaan soteen työtä. Sote voi tehdä tästä noin 20%. Ja 80% on sitä, mitä kunnat tekee, miten kunnat edistää sitä ja miten kaikki eri hallinnonalat on mukana, siis kaikki hallinnonalat nimenomaan. Ja miten sillä vaikutetaan eri tasoilla väestöön ja yksilöihin. Ja toiminta, jolla tuetaan ihmisten mahdollisuuksia, pidetään huolta olosuhteista, järjestetään poikkisektorisesti palvelut niin, että ne ovat hyvinvointia ja terveyttä edistäviä, kuin myös se, että siinä on mukana järjestöt, yksityiset kunnat, seurakunnat, kaikki meidän alueiden toimijat. Ja sen takia Kainuussa tämä maakunta on Kainuun maakunta, joka on ollut aikaisemmin tässä jäsenenä ja sen jälkeen on kaikki kunnat automaattisesti jäseniä. Eli Kainuussa se on mennyt niin, että soten kautta on organisoitu, kun meillä oli 8 vuotta se Kainuun maakuntakokeilu, niin meillä on maakunta sitten jäsenenä. Ja me ollaan jo sen tulevan sote- ja maakuntauudistuksen edellyttämiä tehtäviä tekemässä. Eli hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä maakunnallisesti. Tämä kierros meillä oli eilen, eli meillä oli tuo STM-aluekierros hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen asioista, joka tulee kaikkiin maakuntiin. Ja tuossa on vielä se kuntalain edellytys, eli kuntalakihan edellyttää, että kunnat tekevät tätä työtä. Tämä ei häviä kunnilta, ei häviä sotelta, ei häviä sektoreilta, eikä myöskään häviä sitten maakunnilta, vaan tämä on kaikkien yhteinen tehtävä. Ja tämä on nyt sieltä sote- ja maakuntauudistuksesta, että edelleen kunnat tekevät, kunnilla on mahdollisuus saada tähän myös määrärahoja. Kylläkin pieni raha, mutta meillä Kainuussa on lähdetty jo tekemään kuntien kanssa niitä toimenpiteitä, eli otettu ne indikaattorit, mitkä tässä rahanjaossa on, ja katsottu, miten Kainuussa kunnat täyttää ne indikaattorit, millä se terveyden edistäminen määräraha jaetaan, ja niihin on lähdetty tekemään toimenpiteitä kunnissa. Yhteistyössä kyllä kaikkien toimijoiden kanssa. No mitä ne tehtävät sitten kunnassa on? Eli asukkaiden, väestön, terveyden ja hyvinvoinnin seuranta väestöryhmittäin. Eli pitää olla erikseen seurantaindikaattoreja lapsille, nuorille, aikuisille, ikääntyneille ja seurata niitä väestöryhmittäin. Raportoida siitä valtuustolle vuosittain ja tehdä kerran valtuustokaudessa laajempi hyvinvointikertomus ja seurata niitä toteutumia, tehdä siihen toimenpiteet, mitä meidän kunta tekee asukkaiden hyvinvoinnin edistämiseksi. Tämä työ me Kainuussa on sillä tavalla käynnistetty, että meillä on tehty vuosia yhteistyössä kuntien kanssa hyvinvointikertomuksia. Ja tehdään ne tavoitteet sekä siellä kuntatasolla ja seurataan niiden vaikutusta ja sitten nimetään vastuutahot. Eli
Kainuussa on tehty, terveyskuntaverkostohan edellyttää, että kunnissa täytyy olla nimettynä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen johtoryhmä ja niihin vastuuhenkilöt. Ja nämä täytyy meidän verkostokunnissa kaikissa olla. No mitä tehdään sitten eriarvoisuuden vähentämiseksi? Eli terveyserojen kaventaminen on yksi keskeinen asia. Ja sehän tarkoittaa sitä, että eri väestöryhmien elinolosuhteiden vaikutusta pystytään minimoimaan, tulotasoa, asumisoloja, muita ympäristöön liittyviä tekijöitä niin, että henkilö pystyy elämään samanarvoista asemaa muiden taloudellisessa asemassa tai sosiaalisessa asemassa olevien kanssa. Ja tätä toimenpidettä on, meillä on aikaisemmin ollut terveyskuntaverkoston alueella niin Turun ja Kainuun kanssa tämmöinen terveyserojen kaventamishanke, vuosia kestävä hanke, jossa tehtiin yhteistyötä, mitä tälle pitäisi tehdä, miten kaikki toimijat yhdessä miettivät, että meillä ei ole sellaisia syrjäytyneitä, jos on, niin siihen puututaan ajoissa ja mietitään, että miten asumisoloja parannetaan. Esimerkiksi meillä on nyt täällä Kainuussa menossa asunnottomuuden hanketta, jossa mietitään niitä, joilla ei ole asuntoa, niin miten me yhteistyössä kuntien kanssa järjestetään, että heillä on asunto, he pystyvät elämään ja toteuttamaan elämäänsä, kuin myös sitten työttömyyteen liittyviä asioita, on erilaisia hankkeita osatyökykyisyyteen ja työttömyyden vähentämiseen ja työelämästä syrjäytyneisiin, että miten heidät saadaan takaisin tänne työelämään. Eli kaikki ne toiminnot liittyy tähän eriarvoisuuden vähentämiseen. No sitten nyt nämä samat tehtävät siirtyvät sinne maakunnille. Eli tämä ei ole uutta tehtävää, mikä sinne maakunnalle siirtyy, vaan se nykyinen tehtävä, mikä on kuntalaissa kuntien tehtävä, niin se sama tehtävä siirtyy nyt sinne maakunnille laajemmassa kokonaisuudessa ja edelleen yhteistyössä kuntien kanssa. Eli tuo asiantuntemuksen antaminen kunnille on keskeinen siellä, järjestää ehkäiseviä palveluja, omaa toimintaansa, ja tosiaan siitä saa rahaa. Ja tämä tuen antaminen asiantuntemuksella niin sekä sinne kuntiin että maakunta ja yhteistyössä tällä hetkellä voi olla toimijana eri toimijat, jotka antaa sitä asiantuntemusta. Ja tuossa on vielä ne maakunnan tehtävät sieltä maakuntalaista, sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämislaista. Eli nämä samat pykälät siirtyy sinne velvoitteina sinne maakunnalle. Mutta ne pysyy silti kuntalaissa, ei ne sieltä kunnilta mitkään häviä. Ja sitten on vielä sama tehtävä täällä maakunnan hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen poikkihallinnon strateginen johtaminen, tuen antaminen, tehtävien järjestäminen osana sosiaali- ja terveydenhuollon palveluita. Sitten on tämmöinen uusi termi, kun me ollaan puhuttu niistä rajapintapalveluista, niin nyt on tullut tämä yhdyspinta siihen tämä termi. Tarkoittaa sitä, että sivistystoimen, vapaa-aikatoimen, sosiaali- ja terveystoimen, eri toimijoiden väliset yhteydet pitää kuvata, mitä ne on, miten ne järjestetään, kuka vastaa nuoresta, kuka vastaa lapsesta ja kuvata siellä myös ne vastuutahot. Eli nämä samat tehtävät siirtyy sinne maakunnalle. No Kainuussa on lähdetty jo niin, että kun me tehtiin uutta kuntayhtymää 2013, taidetaan olla vieläkin ensimmäinen ainoa kuntayhtymä Suomessa, jonka ykköstehtävä on edistää ja ylläpitää väestön terveyttä, hyvinvointia, työ- ja toimintakykyä sekä sosiaalista turvallisuutta, kaventaa väestöryhmien välisiä terveyseroja ja sitten tulee ne palvelut, joilla se turvataan. Ja me ollaan tätä tehty niin, että me ollaan perustettu HYTE-ryhmät ja nyt ne on muutettu HYTE-TU-ryhmiksi, eli hyvinvoinnin, terveyden edistämisen ja turvallisuuden työryhmät. Me tehtiin jo maakunnallinen turvallisuussuunnitelma maakunnan aikana ja nyt ne on yhdistetty ne työryhmät, eli siellä sitten työstetään näitä asioita yhdessä. No sitten vielä, mitä me ollaan tehty, niin me ollaan tehty tuo maakunnallinen hyvinvointikertomus vuonna 2010. Sitten tehtiin uudelleen 2013-2014. Ja tässä terveydenhuollon järjestämissuunnitelmassa me otettu laajempi näkökulma näihin asioihin. Eli sinne on liitetty tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen. Siis tämä suunnitelmahan on lakisääteinen. Ja me on laitettu sinne tämmöisiä tavoitteita. Eli nämä tulee suoraan WHO-tavoitteista. Ja me on yhdistetty siihen myös nämä samat asiat. Nämä on otettu nimenomaan Kainuun hyvinvointikertomusten pohjalta. Eli otettu kuntien hyvinvointikertomukset, kerätty ne maakunnalliset tavoitteet. Ja sen jälkeen meidän maakunnallisessa hyvinvointisuunnitelmassa on ollut nämä samat tavoitteet. Ja nyt viime kaudella WHO tuli nämä samat tavoitteet.
Eli toteutamme sitä kautta tätä. Ja tämä HYDE-työ on tehty maakunnan aikana jo niin, että sote koordinoi tätä alueellista hyvinvointityötä. Ja tosiaan on nimetty nämä kuntien HYDE-koordinaattorit. HYDE-työryhmät toimii joka kunnassa. Siellä on joko johtoryhmä tai joku sektorijohtaja vastuussa. Sitten on viety ne tuonne talouden ja toiminnan suunnitteluun, ne tavoitteet strategiaan. Ja sitten lähdetty nyt seuraamaan, miten ne toteutuu siellä kunnissa. Tuettu toimialoja, eli me ollaan sotesta irrotettu sinne. Me on Pikkaraisen Saaran työpanosta noin puolet, saadaan varmaan tuolla. On meidän terveyden edistämisen erikoissuunnittelija ja sitten Marja-Liisan työpanosta. Ruokolaisen Marja-Liisa on tuolla, eli Marja-Liisan työpanosta on irrotettu myös puolet välillä tähän kuntien tukeen. Eli että saatiin kunnissa tehtyä hyvinvointikertomukset ja sen kautta päästiin tähän työhön. Ja kunnat yritti sitä itse tehdä, mutta sitten tarvittiin enemmän tukea, niin me irrotettiin omasta työstä. Ja nyt on sitten menty niin, että meillä on jo osassa kuntia nämä uudet kriteerit, myös sieltä tuota rahoituksen puolesta. Ja esimerkiksi Kajaanin kaupunki on ottanut nyt ne indikaattorit mukaan. Sitten meillä on vaikutusten ennakkoarviointia koulutettu. Sote käyttää vaikutusten ennakkoarviointia säännöllisesti päätöksenteossa. Kunnille on koulutettu myös luottamushenkilöitä tähän työhön ja toivotaan, että nyt kunnat ottaa tämän vahvemmin. Ja sitten me hallitus on nostanut sotesta toiminta-avustuksia yhdistyksille ja järjestöille, että niitä on nyt 100 000 euroa vuodessa ja kriteeri on hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen. Ja se on kaikille järjestöille, ei sote-järjestöille, vaan kaikille järjestöille koko Kainuussa. Ja hakemuksia tulee 3 kertaa enemmän kuin pystytään antamaan, mutta hyvin saatu toiminta edistettyä. Ja sitten on tämä yhteistyö alueen kuntien ja järjestötoimijoiden kanssa. Meillä on paljon kumppanuussopimuksia seurakunnan kanssa, järjestöjen kanssa. Ja välttämättä ei anneta rahaa, mutta asiantuntemusta annetaan. Että nyt järjestö Kainuu 2.0 on yksi sellainen. Sitten on Diabetesliitto, Sydänliitto. Me ollaan tehty kumppanuussopimuksia ilman rahaa, koska sotesta ei välttämättä aina voi rahaa jakaa. Mutta paljon on tehty ja kaikki kunnat on tosiaan hyvinvointikertomuksessa tehnyt. Ja eilen meille esiteltiin jo Suomussalmen indikaattorituloksia ja niistä tehtyjä johtopäätöksiä, että miten niitä viedään kunnissa läpi. Mutta nyt varmaan kuulette tässä sitten näitä meidän kuntienkin esimerkkejä tässä päivien aikana. Kiitos.